teit ennen sotaa? Ennen sotaa niin mä korjasin teollisia laitteita. Kolme tärkeintä syytä, jotka sai lähtemään Ukrainaan. Se, että kun Ukrainan kansa kärsii, niin ei itsellä ole kykyä tehdä jotain asiaa eteen, niin kyllähän se on pakko. Et mä lähdin tänne ihan sodan alussa auttamaan, tuomaan avustuskuormaa. Ja jos mä päädyin itsekin tänne sotimaan, niin saa itsellä on se suuri merkitys, että mä pääsen auttamaan kuin iso paha. Sitten on tietenkin se, että Suomen ainoa realistinen uhka on sama, mikä tänne nyt hyökkäs. Niin jokainen täällä tuhottu vaunu, taistelija, lentokone on yksi vähemmän, joka voi rikkoa Suomen raja. Mitä lähinomaiset ja ystävät oli asiasta mieltä? No, puoliso tietenkin mietti sitä, että kauan mä mahdollisit olla täällä ja että miten se vaikuttaa parisuhteeseen, mutta se oli erittäin ymmärtäväinen tai anteeksiantava, mä en tiedä mitä se pitäisi sanoa. Sitten vanhemmat tietenkin ekaksi ei tykännyt yhtään sitä, että mä lähden, mut kyllä nekin sit ymmärs. Sukulaiset on tietenkin huolissaan, haluaisin, että mä tulisin kotiin täältä. Ja kyllähän mä tuun kotiin sit, kun tää on pistetty niin sanotusti hommat kondikseen täällä. Millainen armeijatausta sulla on? Mä palvelin vuoden Santahaminassa ja mä oon yhden roottorin tehnyt rauhanturvaajana. Mihin tehtäviin hait Ukrainassa? Mä en niinkään hakenut tehtäviä, vaan enemmän joukkoa ja sitten katsotaan se osaaminen ja katsotaan mihin päätyy. Mut mä oon ihan kivärimies ja aika onnellinen siitä. Nyt on tietenkin tarkoituksena, että mut koulutetaan EOD-teknikoksi, jolloin mä pystyn auttamaan myös Ukrainaa sodan jälkeen miinanraivauksessa. Millainen hakuprosessi oli ja rajan ylityksestä sijoitusyksikköön? Joo! Todella hankala kysymys. Mä skippaan tän. Kiitos. Minkä maalaisten legionalaisten kanssa olet joutunut tekemisiin ja mitä voit heistä kertoa? Mä voisin sanoa, että osa kansallisuuksista on joutunut ja osa kansallisuuksista on saanut palvella. Täällä on laidasta laitaa kaiken näköistä airsoftaajaa ja sitten ihan oikeita ammattisotilaita. Nyt mä oon semmoisessa joukossa, missä niitä arsohtajia ei oo ja mä oon hirveän onnellinen siitä. Se ei niinkään ehkä se kansallisuus, vaan ehkä se oma osaamisen taso ja se syy, miksi tulla tänne. Kaikki kokemusmatkailijat niin ei välttämättä tarvitse tulla tänne. Sitten ammattisotilaat, jotka tekee tätä työnään. Voitko kertoa kolme positiivista ja kolme negatiivista asiaa palveluksesta? Positiivinen on se, että on kansainvälinen ryhmä, joka tarkoittaa sitä, että pääsee oppimaan uusia tapoja eri maista, avartaa omaa näkemystä ihan hirveästi. Se on varmaan ensimmäinen. Toinen, että pääsee ampumaan todella paljon, eikä tarvitse maksaa kuulista. Tää pääsee tekemään todella mielenkiintoisia juttuja, jotka sitten tietenkin on tietyissä mielessä hyvin vaarallisia. Negatiivisia asioita on launtipatukat, rapusipsit. Ja se, että täällä ei lunta enää. Mikä on ikimuistoisin taistelukokemus sinulle? Ikimuistoisin taistelukokemus. 24 tuntia Bakhmutissa, munat aivan jäässä, jatkuva epäsuora ympärillä ja asemasta ei nää hevohelvettiäkään. Mikä on pahin sotarikos, minkä olet henkilökohtaisesti todistanut? Kyllä se on toi avustusjärjestöjen ja Punaisella Ristillä merkattujen ajoneuvojen tarkoituksellinen tulittaminen. Oletko haavoittunut sodan aikana? Mä skippaan tämän. Näkyykö Suomen valtion lähettämä sotilasapu rintamalla?
kanssa varmasti jossain päin näkyy. Mä en henkilökohtaisesti itse törmännyt siihen. Se voi johtua paljonkin siitä, että meidän yksikkö on saanut tukea jostain muualta, niin me ei sitten olla saatu vaikka suomalaista apua. Mitkä terveiset haluat lähettää niille suomalaisille, jotka haluavat liittyä Ukrainan muukalaislegioonaan? Miettikää tosi tarkkaan se, että ei vaan vaikuta siihen, että onko oma hengenlähtö lähellä. Tämä saattaa vammautua tai kuolla, vaan se, että se myös vaikuttaa läheisiin, mielenterveyteen, tosi monen asiaan. Minkä alan asiantuntijoita ja kouluttajia Ukrainassa tällä hetkellä eniten tarvitaan? Tällä hetkellä varmasti täällä on tosi paljon lääkintähenkilökuntaa, mutta mä en usko, että sitä on ikinä tarpeeksi. Sitten suureksi ongelmaksi ja minkä takia nyt muakin koulutetaan EOD-teknikoksi on se, että täällä on, tällä hetkellä on miinoja paljon, täällä on räjähtämättömiä ammustarvikkeita paljon, vaurioituneita ammustarvikkeita, jotka pitää hävittää huolellisesti, niin tähän tarvittaisiin ehdottomasti miinanraivaaja ja sitten EOD-teknikoita. Miten isänmaalliset suomalaiset voisivat auttaa suomalaisia legionalaisia Ukrainassa? Mistä kaikesta teillä on pulaa ja millaista tukea haluatte taustajoukolta saada? Tällä hetkellä niin helpoin tapa varmasti auttaa on avustusjärjestöjen kautta. Esimerkiksi SUMPU, Suomi-Ukraina maanpuolustusyhdistys, on auttanut mua tosi paljon. Ja ne on tuo sen avun perille asti. Se ei katoa matkalla ja se tulee tosissaan suomalaisille. Mitä täällä tällä hetkellä tarvitaan, niin me ollaan saatu tosi paljon avustustarvikkeita, joka tarkoittaa sitä, että meillä on aika lailla kaiken näköistä, mutta sitten tulee nämä ns. Tosi kalliit artikkelit, eli esimerkiksi pimeänäkölaitteita, hyviä sellaisia tarvitaan paljon. Mitä sanoisit, tekisit Siggereiden Führerille, Vladimir Kalsarin myrkyttäjälle, jos se tulisi kadulla vastaan? Mulla ei onneksi ainakaan tiedettävästi hirveä yhteiskieltä sen kanssa, jos englantia ei lasketa, mutta luvattomat maahantunkeutujat, niin meillä on ihan selkeä mandaatti, että miten niiden kanssa toimitaan. Entä mitä sanoisit Ukrainan kansalle? Te olette taistellut urheasti. Tämä motivaatio on katossa, mutta vielä on pitkä matka voittoa ja sodan jälkeen uudelleenrakentaminen tulee olemaan raskasta, mutta se on hankala. Tätä sotaa niin tämä on pakko käydä, koska täällä on vain yksi kotimaa ja sitä ei saa koskaan takaisin, jos sen kerran menettää. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja lopuksi vielä voit lähettää risuja, ruusuja, kiitoksia, terveisiä. Hei, rahoittakaa mulle miinakoulu Kosovossa. Ja hei äiti. Kiitos. Kiitos kaikille osallistujille.